Ei siinä ole mitään, mutta auto on! Ton! Onko sä halukas aloittamaan? No minä voin aloittaa. Tämä on Länsi-Savosta, tämä näin. Ota omenoita ilmaiseksi. Kuka vastaa, jos saatkin ripulin? Jumala vai omenatappaja? Mutta onko mä kertonut? Mä oon kertonut joskus aikana, kun mä olin postissa töissä. Joo. Ja tota, nyt oli semmoinen yksi rappu, missä oli semmoinen vanhempi daami. Ja tää mummu sitten aina kun hän kuuli, että postimies on käytävässä, niin hän sitten niinku anto tota mulle kaikkea niinku avasana ovea, ja sitten anto kaikkia herkkuja. No ei, et sä oo mummuista. Oon mä sulle kertoa, kun okay, mä muistan, että käytiin sitä joskus yleäksi aamussa läpi, kun hän antoi vaikka niinku siis karkkia, niin sitten hän ei antanut silleen niinku käärepapereissa olevia karkkeja, vaan hän saattoi antaa vaikka 200 konvehtia, ja sitten hän oli käärinyt ne niinku talouspaperiin. Ja sitten mulla tuli aina sen olo, että mä sillä missä nämä on käynyt? Missä nämä on käynyt? Ja sitten toinen juttu oli, kun se antoi omenan. Joo. Joskus hän antoi omenan sieltä oven välistä. Sitten hän sanoi vaan, että ei ole myrkytetty. Niin se on niinku salettiin merkki siitä. Että se on myrkytetty. Niin, koska se on ihan sama, kun sä menisit jonkun kaverin kanssa, teet se mökille ja sitten siinä laiturilla joku on silleen, niin kuin sanoo sulle, että hei, mä en missään nimessä aio murhata sua, kun sä nukut. Niin se on silleen, että asia mä en selvä. Jää tänne mökille, mä lähden missään menemään. Nimessä. Joo. Noniin, kyllä. Noniin, tota, tää tulee seuraavaan. Noniin. On ollut keskustelua kansanedustajien pukeutumisesta. Pitäisi olla huolissaan myös näkyvillä olevista tatuoinneista. Mukaan lukien lävistykset ja nenärenkaat, joita markkinoidaan Suomessa ikään kuin koruina. Aidosti sivistyneissä maissa näitä on vain marginaaliryhmiin kuuluvilla. THL pitäisi tutkia tatuointien vaikutus elinajan odotteeseen. Mitä? Se on kyllä totta. Mitä? Siis mitä? Nenäkorut, mitä markkinoidaan koruina? Niin, niin, tatuointeja vähän niin kuin markkinoidaan niin kuin noisetaan koruja tai accessories. Ja elinajan odotteeseen, mitä tulee, niin siis niin kannattaa käydä kyselemässä niitä vanhoilta heimopäälliköiltä tuolta jostain, tiedätkö, Uuden-Seelannin metsistä, joita on tatuoitu joskus jo 1700-luvulla. Niin, jep. Niin, varmaan kepillä. Niin kyllä mä veikkaan, että kyllä tässä nyt vielä on mahdollisuudet vielä itselläkin elää. Kyllä mä sanoin, että mun heikko sydämeni tulee vastaan ensin, niin kun mä tatuoin, että mä luulisin. No niin, sitten en tiedä mistä lehdestä, mutta nimimerkki Eläkeläinen. Missä voi vaihtaa euroja tähän uuteen valuuttaan? Äppiin! Minulla on vain euroja! No mites tää? Joku sana ärsyttää liikaa, että kaikki on äppissä. Lataa se appi. Mites tää? Tää jatkaa nyt tätä vähän ensimmäisen viestini samaa kavalkkaa, niin vissiin Satakunnan Kansasta oli tämä. Talvi on siitä mukava aika, että skuutit häipyvät katukuvasta ja tatuoidut käsivarret jäävät pitkien hihojen kätköihin. Kyllä ne tatuoinnit vaan ärsyttää parkeraste. On ne saakeli. Ne on kyllä ärsyttävää juttu. On se kyllä ärsyttävää, joo. Ihme homma. No niin. Onko urheilukaupunki Lahdessa pururataa? Kukaan ei tunnu tietävän. Siis pururataa, ei hiekkatie. Okei. Okay. Jep. Okei. Tota... mikäs täällä oli seuraava? No sit täällä oli tää sama. Tää joku on vastannut siis tähän edelliseen SK:n, tähän skuutit ja tatuoidut kädet. Käsivarret, joo. Joku on vastannut tähän myös eilisen päivän tekstaripalstaan. Okei. Okay. Talven mukavuutta perustellut kirjoittaja Satakunnan Kansassa 25. päivä syyskuuta on aivan oikeassa skuuttien poistumisesta katukuvasta ja tatuointien piiloon jäämisestä. Valitettavasti repaleiset revityt farkut eivät häviä katukuvasta, vaan joudumme katselemaan viluista nuorisoa ja heidän sinertäviä polviaan ja reisiään.
Ai on ne, kyllä ne on vaan. Se, kyllä ne se, vaan pienet asiat voi. On ja voi se, jotakin ärsyttää. Se niin kuin, se on just tää, että toisten elämä suurempi kuin oma kyllä elämä. Se merkki siihen väliin. Näin se vaan menee. Kyllä. Hei, mulla ei ole enää enempää. No mulla on täällä vielä. Ota ihmeessä. Joo, tämmönen, että nyt koko Suomi kännäämään. Ainakin jos noudatetaan hallituksen ja kokoomuksen alkoholipolitiikkaa, jonka mukaan jokaiseen sivukylänkin kauppaan ja lippakioskin on saatava viinaa myyntiin. Mitä vahvempaa, sen parempi. Ilmeinen tarkoitus on, että sitä myös ruvetaan ahkerasti juomaan, eikä jättää kaupan hyllylle pölyttymään. Sehän nyt vahinko olisi ja jäisi kauppialta voitto keräämättä. Ja jos juhlamenoja alkaa hiipumaan, voi lähettipoika kätevästi tuoda lisää kotiovalle. Hieno homma, mutta tuskin mitään lisähaittoja tästä ilmaantuisi. Mun on sanottava, että mä en nyt tiedä, mitkä viimeinen se alkoholipolitiikan linjaus oli, että mitä tuli tonne kauppoihin. Jotain 8 pinnasia kai ne on. Jotain tällaisia. Uskokaa, tämä ei ole vaikuttanut mun elämään ei mitenkään. Munkaan. Ei ole tullut himoja hakea 8 pinnasta kaupasta, eikä oikeastaan mitään sen enempiä muutakaan. Et hyvin pitkälti viikonloppuna naurahdin ääneen, kun huomasin, että oli tosiaan kaupan kylmäkaapissa, niin siellä oli perinteisten tämmöisiä olusien seassa, niin oli legendaarinen tuplapukki. Ja silloin naurahdin. Tota sanoin ennen Valkosta. Nyt se on täällä. Mutta enpä ottanut sitä. Otin jotain ihan muuta. Mutta jos ei sulla ole enää mitään. Ei niin mulla tässä ollut enää mitään, että ei sano muuta, mutta autoa on. Siki ja Köpi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin kun sulle sopii.